Tervetuloa Little Big Planetiin. Näetkö tuon pienen säkkihenkilön tuossa? Se olet kuule sinä. Voit liikkua vasenta sauvaa käyttämällä. Paina sitä hellästi, jos haluat hipsiä halki havujen. Tai työnnä se loppuun asti, jos haluat kisata kohti ketoa. Aika ajoin saatat joutua tekemään, mitä me tässä bisneksessä kutsumme hypyksi. Napauta toimintonäppäintä tehdäksesi siistin pienen hypyn. Tai pidä pohjassa kunnon loikkaa varten. Tuon tiedon pitäisi tältä erää riittää, joten eiköhän vain aloiteta. Sinä päätät Little Big Planetissä, mikä on muodikasta, ilman että sinun täytyy pelätä osoittelevia sormia ja naurua. Itse asiassa, mitä naurettavammalta näytät, sen parempi. Paina valikkonäppäintä avataksesi Pop-It-valikon. Teroita nyt terävintä sormeasi ja napauta muokkaa hahmoa kuvaketta. Vedä listaa ylös ja alas sormenpäätäsi käyttämällä ja selaa tätä ihmeellistä puvustoa. Jos haluat selata rennommin, näpäytä sivua ja paina sitä uudestaan, kun haluat pysäyttää. Näpäytä vikkelästi läpi sivun ja huomaat löytäväsi itsesi täysin uudelta osastolta. Kun löydät jotain, mikä näyttää hyvältä, pue se päällesi napauttamalla. Eikö sovi? Napauta sitä uudestaan ja se palaa henkariin. Löysit sitten itsellesi tyylin, joka sopii sinulle. Lopultakin. Kun olet valmiina astumaan ulos ihailevan yleisösi eteen, napauta paluunäppäitä ja sulje Pop-It. Napauta vielä uudelleen, niin suljet valikon kokonaan. Onpa upea sekoitelma tyylejä, värejä ja tekstuureja. Niin sinua. Little Big Planetissa on kohteliasta olla myös kiinnostunut säkkitovereistasi. Tai ainakin näytellä niin kuin olisit. Voit suuntanäppäimiä käyttämällä esittää useita erilaisia tunnetiloja näyttääksesi siltä, että kuuntelet, vaikka saatatkin miettiä, mitä haluaisit syödä illalliseksi. Jos uutiset ovat hyviä, näytä ilosi painamalla ylös. Vaihtoehtoisesti anna itsellesi oikein apea ilme painamalla alas. Jos kuulet oikein pelottavia uutisia, paina vasenta näppäintä. Tai jos sinua on loukattu jollain tavalla, paina oikeaa näppäintä ja näytä sellainen ilme, että muita hirvittää. PlayStation Vita-järjestelmän kallistaminen lisää keskusteluihin painokkaita päänliikkeitä. Älä vaan liioittele tai naksautat vielä niskasi. Jos taas pidät L-näppäintä pohjassa, voit ohjata käsiäsi vasemmalla ja oikealla sauvalla. Juhu! Tuo on näyttelyä. Etkä näytä vain yhteen suuntaan, vaan kaikkialle. En menisi sinne, jos minä olisin sinä. Tule nopeasti! Onneksi löysin sinut ajoissa. Planeetta Karnevaalilla on paha paikka nyt.
onnelliset asiat sisään. Ja nuo tulevat ulos. Kutsumme niitä onteloiksi. Ne työskentelevät nukkemestarille. Hän vetää kaikista naruista. Ja sinä olet poikasäkki, etkö? No, meillä on jo yksi tuollainen valmiiksi. Nimeän sinut sen sijaan Sackboyksi. Olen Eversti Kampela. Olin kerran legendaarinen direktööri ja koko karnevaalilan ylpeys. Mutta en enää. Nukkemestari on vienyt pois kaiken hyvän tästä paikasta. Seuraa minua. Aikaa ei ole hukattavana. Se on aina korkeampi kuin muistan. Saatan sinut, La Marionette, salaiseen leiriin. Opiskelet siellä taitoja, jotka valmistavat sinut edessä odottaviin haasteisiin. Hyvinä aikoina ihmiset läpi karnevaalilan toivat hauskuutta aivan kaikkialle. Nyt meillä on jäljellä vain muistot menneistä. Nukkemestari oli kerran kaikkien viihdyttäjien kruunaamaton kuningas. Hän veti naruista, nuket tanssahtelivat ja koko maailma hylyi. Mutta nukkemestarin elämä oli yksinäistä. Ja ajan kuluessa hänessä ei ollut enää yhtään iloa jäljellä. Ja taikuus alkoi sitten himmetä. Kunnes eräänä päivänä hän kuuli maailman pelätyimmän äänen. Hän oli heittänyt silmän räpäyksessä kaiken pois ja vain katosi. Eräänä päivänä hän palasi raivoa täynnä. Hän ei ollut entisensä. Punteloidensa kanssa hän otti karnevaalilan haltuunsa. Otimme hatkat kuin laivasta pakenevat rotat. Hänet täytyy pysäyttää, tai kohtaamme pian tiemme päätepisteen. Voi vitsi, tiemme päätepiste! En minä peloissani ollut. Tule, olemme perillä. La Marionettassa.